Huomenta. Ajopäivä 22 ja päätös loppumatkan suhteen on tehty. Tästä Tanskaan ja sieltä Ruotsiin ja sitä kautta Suomeen. No niin, aloitetaan päivä pienellä motoriosuudella. No niin, nyt on varattu majapaikka Tanskan puolelta ja tästä on matkaa sinne noin 200 kilometriä. Ajan tämän loppu-Saksan osuuden noin 80 kilometriä motoria pitkää, kun Tanskaan pääsen, niin sitten vähän pienempiä teitä. No niin, nyt ei olekaan muutamaan päivään vaihtunut maa. Ja nyt en ihan tarkkaan muista, olisiko tämä luokkaa 15 maa tällä reissulla, mutta joka tapauksessa Tanska seuraavana. Jotenkin tuntuu, että loppu kiire kun tuli Saksasta Tanskan puolelle. Täällä on jotenkin rauhallisempaa. No niin, se oli semmonen ajopäivä, sitten paljon kerrottavaa. Saksan puoleinen osuus meni moottoritietä ajaessa ja pääsin Tanskan puolelle, niin koko Tanskan puoleinen matkaosuus sato vettä. Mut nyt suihkuu ja syömään. Huomenta pilvisestä Tanskasta. Todennäköisesti tänään sataa vettä. Ajopäivä 23 ja tänään olisi tarkoitus siirtyä Ruotsin puolelle. Ja luultavasti tässä Tanskan puolella käyn kurkkaamassa yhden linnan ja viikinkimuseon. Hillittömät jonot ja hirveä määrä jengiä.
Kööpenhamina 128. Aha, 3 eri maksutapaa. Eli sininen kortti. Roskilde 14. Ja siellä Viikinkimuseo. Siinä on vähän reittiä, missä viikingit on tehnyt retkiä. Jaha, tervetuloa Ruotsiin. Joo, tervetuloa vaan Ruotsiin ja vettä tulee. No niin, hotelli oli siinä ja ajopäivä ja ajokelihän oli aivan loistava. Siihen asti kunnes pääsin Ruotsiin, niin sitten alkoi aikamoinen sade. Niin ja sen verran vielä lisättävää tuon pyörän parkkeeraukseen, että toi parkkihalli olisi maksanut 16 €, että tää on ilmanen. Tuossa näkyy olevan hotellilla ravintola tuossa alakerrassa, niin ei tarvitse lähteä ruokaakaan etsiä kovin pitkältä. No niin, tänään on semmonen noin 500 kilometrin siirtymäpäivä Ruotsissa Örebrohun ja tarkoittaa sitä, että hyvin pitkälti mennään tänään moottoriteitä pitkin. Tää on aina tää Ruotsi vähän tämmönen läpiajo juttu, että pitäisi ehkä vähän tarkemmin tutkia, mitä kaikkea täältäkin löytyy. No nyt on suoraa tietä. Navigaattori näyttää, että tältä tieltä seuraava poistuminen 222 kilometrin päästä. Otetaan pieni jalottelutauko.
Nyt on ajanut 500 kilometriä motaria tänään, niin on ansainnut kyllä muutama Kentucky Fried Chickenin herku. Scandic, siinä on majapaikka. No niin, ketjut oli tosi löysällä ja ei muuta kuin pientä huoltoa. Ja hienosti ja nopeasti hoitu, vaikka olikin Bemari-huolto, niin ketjujen kiristys. No niin, Kapellskärin satama ja täältä lähtee sitten huomenna aamuna lautta takaisin Suomeen. Tässä on vieressä sitten leirintäalue, josta mulla on varattuna jonkunnäköinen mökki. No niin, sit mennään etsimään mökki numero 3. Kolmonen, siinähän se. No niin, Kapellskärin leirintäalue ja aamulla lähtee lautta tuosta vierestä Kapellskärin satamasta Naantalin Suomeen, eli reissu alkaisi olla tässä. Taisi olla noin 17 maata taisi olla. En ihan ole varma lukumäärästä, mutta monenlaista valuuttaa ja kaikki maat oli omanlaisiansa. Kelit vaihteli plus 0,2 tuonne 35 asteeseen ja matkalla tuli räntää, vettä, aurinko paistui, eli ihan kaikkea mahdollista. Kiitokset kaikille, jotka on seurannut reissua YouTuben välityksellä.